Morjesta, mun nimi on Sauli Tiitta ja tervetuloa seuraamaan lyhytpeliä, jossa pelaa amatööri Valkeella ja Leonhard Mustilla pelattu Leipzigissä 1903. Ja tämä amatöörihän siis viittaa sellaisen pelaajan, joka ei ole hirveän taitava. Ja niitä pelaajia löytyy tästä 1000 pelin lyhytkirjasta aika paljon. Ja amatööri ei vissi yhtä peliä voita, eikä tätäkään peliä voita. Ja tämä pelissä on opettavaista se, tai erikoista se, tai omalaatuista se, että kaksi ratsua ja lähettiä mustalla yhdessä tuumin voittavat valkean kuningattaren. Ja tässä lähti kuninkaan edestä liikkeelle. Oikein hyvät siirrot. Tulee sotilas D4. Tämä on yksi vaihtoehto, ei läheskään tyypillisin, mutta on kuitenkin. Ja tässä tapahtuu tämä muistisääntö, mitä mä oon yrittänyt jossain aikaisemmassa videossa kertoa, että jos tulee tämä D4 näissä E4-E5 avauksissa, niin se usein voi lyödä pois. Tässäkin se pätee, se lyötiin pois. Leonhardti löi sen pois. No, sitten se lyödään, se voisi tietysti yrittää suojata, jonka jälkeen niin voi olla, että musta tekee parhaiten, kun antaa sen vaan syödä pois. Sitä ei siis ehkä edes kannata suojata. Nyt me ollaan tässä skottilaisessa, jota me ollaan jo katseltu ja näin. Mutta valkea halusi lyödä daamilla. Mutta nyt tässä daamissa se huono huoli tavallaan, koska se on niin hyvä nappula, niin nyt sitä ratsulla aika näppärä uhata sitä. Ja nyt koska me emme halua tehdä tämmöistä vaihtokauppaa, koska daami on 9 sotilaan arvoinen ja ratsuta lähetet 3, niin me emme halua tehdä tämmöistä vaihtokauppaa, joten meidän pitää lähteä siirtämään kuningatarta. Ja tämä on tämmöinen siirto, jota on pelattu kyllä, tämä daamia 3. Ja sen idea on tulla samalla linjalla kuin mustan kuningas ja näin, ja suoja toki sotilasta ja yrittää olla pois tieltä. Tässä on valkea yleensä tekee tämmöiset ratsu C3, lähetti D2, pitkä linna, lähetti ehkä C4, ja sitten se lähtee hyökkäämään ehkä jopa F-sotilaalla tai voi tuon ratsunkin siitä. Jotain tollasta. Niin tämä on aika tasasta. Mutta nyt tuli ratsu F6, oikein hyvä kehityssiito. Ja idän tässä, että jos tuo valkea lähtee uhkailemaan sitä sotilaalla, niin sitten me päästään tekemään tämmöinen, mitä voisi sanoa jopa haarukaksi, koska me uhataan kumpaakin. Ja tämä on jo ihan hyvä mustalle. Pelissä tuli sitten sen sijaan lähetti C4. Tässä olisi kannattaa varmaan tavan ratsa C3. Ja sitten peli voi, tälle on pelattu pelejä, jossa sitten valkea yrittää hyökätä täällä G-linjalle, jos mahdollista. Olisi ihanaa, jos lähetin saisi tuonne HQT ja saisi tehty tuommoisen kiva pikku shakkimatin sieltä. Mutta tässä on pelattu jopa näinkin. Lyödyt tornilla toi sotilas pois. Ja sitten kun se lyödään, niin sitten tulee ratsulyö. Ja nyt tässä on aikamoisia ongelmia jo valkealla, koska uhataan tänne näin tuonne noin aika vahvasti. No, tämä on jo huono. Mutta tässä on tavallaan ihan opettavaista se, että miksi me lyötä sitä ratsulla. Katsotaan se. Se on sen takia, että vaikka se voi lyödä pois, niin tässä voi valkea saada vähän peliä kuitenkin. Torni voi jäädä vähän tuonne pussiin ja näin. Niin tämän jälkeen sille ei oikein ole hyviä ruutuja liikkua, koska jos se tulee tuohon E4, niin sitten sitä päästään uhkaille uudelleen. Ja sitten kun se on päässyt taas takaisin kotitalliin, niin valkeilla nyt nämä nappulat aika hyvin hyökkäyksessä. Tässä on valkeilla ihan hyvä korvaus siitä sotilaan vähemmyydestä. Mutta tämä on niin yleensä mitä pelataan, eli pelataan tässä niin kuin tuo ratsu C3 usein. Mut nyt tuli tämmöinen lähetti C4, joka ei ehkä ole ihan niin hyvä, vaikka kai ei sekään mitään syötä. Mutta nyt tuli aika hyvä siitä. Tai niin, siis tässä olisi ollut ihan, no joo, kyllä tuo ihan hyvä siitä, ratsu E5 tuli. Uhkaa lähetti, ei sen ihmeellisempää. Ja ratsu usein itse asiassa tykkää olla kesken lautaa. Toisin kuin lähetti, niin ratsu siellä usein tykkää olla. Eli tämän jälkeen tuli tämmöinen aika ovela shakki, joka ei ollut kyllä pakollista ollenkaan. Sehän on shakki. Tässä suonimessa pelataan ratsu EG4. Ja daami yrittää johonkin mennä. Ja sitten me oltaisiin päästy uhkaamaan tätä F2 ruutua ja sotilasta kahdella nappulalla. Se pitää nyt suojata. Ja sen jälkeen voidaan pelata vaikka D6. Ja tässä on pitkäaikaisia ongelmia tässä valkealla, niin tässä on musta oli ehkä pieni etu, sillä on aika hyvin nämä nappulat täällä kehitettynä, ja valkealla on taas täällä reunassa nämä. Tämä on lähetti nyt ihan hyvä, mutta sitten myös tuo daami kesken lauta ehkä ihan tee parasta mahdollisuutta. Ja täällä on sitten mahdollisuus tulla tuohon E5 tuolla ratsulla sitten tarvittaessa. Ja sitten avautuu tämä diagonaali myös tuon ratsuun sitten kohta. Musta on pieni etu, mutta musta päätti päällä tämmöisen lähettisakki, joka ehkä ei ollut ihan niin hyvä siitä, mutta se
Valkean tehdessä huonon siirron, niin sitten tuli tosi hyvä juttu. Ei tullut lähettiin väliin, jos pitänyt varmaan tehdä. Ja sen jälkeen peli jatkuu aika tasaseinaa. Mutta nyt tuli ihan ymmärrettävää siitä, koska mä annan sellaisen muistisäännön mun oppilaalle, että on lähettisakit avauksessa on melkein aina huonoja, jos siihen saa sotilaan väliin. Mutta se melkein aina on, nimenomaan just sen takia mä sanoisin, koska tässä asemassa se onkin huono siitä valkealla, että se pelaa sen. Ja suurin syy on toi D3-ruutu, jota se heikentää. Tässä asemassa sotilas uhkaa ruutua D3, kun pelata se eteenpäin, niin sitä ei enää sotilas uhkaa. Ja nyt musta voi pelata aika kauniin siirron. Ja se kaunis siitä on lähetti C5. Ja nythän hetkenen, kuka sua suojaa? Ei mua kukaan suojaa. No miksi mä tuun syömään? No tuu vaan. Eli nyt tää on kuitenkin lähetti on suojattu. Se on suojattu epäsuorasti. Löydätkö miten se tää epäsuorasti suojataan? No mä ehkä tässä yritän nuolillakin vähän auttaa löytämään sen. Eli täällä on tää ratsu D3 shakkihaarukka. Kuningas on pakko aina pelastaa, kun tulee shakki. Ja nyt kun sitä ratsu ei voinut syödä tuosta D3:sta, niin sit se syö tuolta ton aika herkullista tuo daami ja musta on aivan ylivoimainen peli. Eli sitä ei, tämä lähti sen viiteen jälkeen, sitä ei oikein voi syödä tuon heikkouden, D3 heikkouden takia. No valkea ajattelee, että ei tässä mitään hätää tulee tänne näin, pidetään asemaa ja ehkä tässä sitten kohta kehitellään. Mutta tässä on nyt nämä kaksi ratsua ja lähetti. Nämä nyt tekee vaan voiton. Ja nyt tulee tosi kaunis pelin viimeinen siirto. Ja nyt mun mielestä tuntuu siltä, että eihän tässä voi uhata daamia, jos korkeintaan jollain ratsusiirrolla voi uhata sitä, mutta nämä on vaan ihan hylmöjä. Nämä ratsusiirrot, koska sitä meillä on tuolla ratsusuissa shakilla ja sitten me tehtäisiin vielä haarukkakin tuonne H5 ja sitten C5. Mutta musta teki nyt pelin viimeisen siirron, joka on tosi kaunis. En tiedä löydätkö sä sen, mutta musta teki shakin. No toi shakki ei ole kovin vaarallinen, mutta tuli tällainen. Lähettilyö F2 shakki. Tämä on aika yllättävä shakki. Ja se on haarukka. Uhkaa kuningatarta ja kuningasta. Mutta sitten tietysti kysymys kuuluu, että miksi me ei lyödä sitä pois. No tässä vaiheessa siis valkoinen luovutti tässä vaiheessa peliä. Mutta miksi se luovutti? Tässä on nyt nämä kaksi ratsua tekee ihan mahtihaarukat, jos se lyödään pois. Jos se syödään daamilla, tulee ratsu D3 shakkihaarukka tuolta. Ja sitten sen jälkeen haarukoidaan toi kuningas ja kuningatar tuolla tavalla. Ja nyt kuningas väistää, niin syödään daami pois, jota on erittäin hyvä valkoiselle. Mutta entä jos me syödään se sitten tuolla toisella nappulalla, eli jos me syödään se kuninkaalla, tällä lailla. Ja jos me syödään se kuninkaalla, niin nyt sen sijaan, että täältä tulisi tämä ratsu D3 shakki, niin se ei ole nyt enää hyvä. Mutta nyt toinen ratsu ottaa ohjat vastaan ja tekee tästä shakki, joka on se taas haarukka tänne kuninkaassa ja kuningattaressa, mutta toisesta ruudusta. Ja nyt kun kuningas väistää, niin sitten syödään taas daami pois. Eli todella ovella tämmöinen lähettisakki tässä tuli, joka on haarukka. Ja jos se syö kummalla tahansa, niin tulee jomalla kummalla ratsulla shakkihaarukka. Ja jos se sitten syö kummallakaan, niin sitten me vaan syödään daami pois. Tosi kaunis tämä lähettely F2 shakki. Hieno voitto Leonhardilta. Hyvä, hyvä. Leipzigiin. Ja mysteeripeli, sen kun vain etenee. Ja mysteeripelissä seuraava siito on 11 siito valkealta, mustalta 11 siito ratsu B6. Eli tarkoituksena yrittää arvoilla, mistä pelistä nämä siirrot on, mitä mä aina täällä joka videon lopussa on näyttänyt. Ja voi lähteä videossa numero 1 liikkeelle. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, shakki ja matti. Mutta ei patti. Moi moi!